Terve! Tällä kertaa Snappertuunassa ja täällä Raaseborgin linnan raunioilla on menossa tapaamaan Emmi Nurmea hänen bovikin luomutilalleen täällä vähän lähempänä saariston reunamaa. Emmin lampaat laiduntavat täällä linnan ympäristössä ja hoitavat maisemaa. Emmi on siis luomulammas ja kyyttökarjatilallinen ja päästäänkin tutustumaan siihen, miltä maatilallisen elämä täällä Snappertuunassa näyttää. Koska Emmin tila ei täällä linnanraunioilla ole, niin pitää hypätä autoon ja matkustaa pari kilometriä tuonne etelämpään. Joo. Joo, kuka sä oot? Tässä nyt töpettää sitten ilman minkäännäköistä aitausta tällä hetkellä. Mä oon Emmi Nurmi, eli ollaan bovikissa Snappertuunassa täällä mun kotitilalla. Me kasvatetaan Suomen lampaita ja Itä-Suomen karjaa, eli kyyttöjä, luonnonmukaisesti. No, tää ei ole mikään hirveän pitkä suvussa ollut tila, vaan isä on myös ostanut tämän paikan ihan silleen niin kuin helsinkiläisenä 1980-luvun alussa. Ihan ja nollasta lähtenyt rakentamaan tätä toimintaa ja harjoitellut maataloutta ihan alusta asti ilman minkäännäköistä kokemusta. Eli mä oon nyt vasta niin kuin toinen sukupolvi tässä. Mutta et onhan tässä, no mitä tässä nyt on, 40 vuotta maataloutta sitten harjoitettu. Joo, kyllä me ollaan yksi suurimpia Länsi-Uudenmaan kotieläintiloja. Meillä on tällä hetkellä lampaita kaiken kaikkiaan noin 650 päätä, karitsat mukaan lukien, ja nautoja on vähän alle 80 kaikkineen. Ne on kesät itse asiassa, melkein kaikki on poissa tilalta, että saattaa olla vain joku pieni lauma laiduntamassa kotipelloilla, että meillä on laitumet kaikki vähän kauempana, ihan osa on jopa Espoossa asti, että meillä on 3 nautalaidunta Espoon alueella ja sitten on eri saarissa tässä Raaseborgin ja Inkoon alueella, että ihan aika levällään ne on kesän ajan sillä lailla, että monessa eri paikassa. Ne on molemmat, sekä Suomen lampaat että kyytöt, on siis suomalaisia alkuperäisrotuja ja me halutaan nimenomaan kasvattaa niitä ja vaalia niitä, että ne säilyy. Niissä on paljon hyviä ominaisuuksia, ne on kestäviä, sitkeitä, terveitä, sopeutunut Suomen oloihin ja niin kuin hyviä laiduneläimiä, ne on ketteriä. Moneen muuhun isompaan rotuun verrattuna, niin ne on vähän niin kuin kooltaan pienempiä, niin niitä on myös ehkä osittain vähän helpompi käsitellä ja kuljettaa, ne ei ole niin massiivisia, varsinkin jos puhutaan naudoista, niin jos verrataan johonkin muihin liharotuihin, niin kyyttö on tosi pieni verrattuna niihin. Mutta ne on siis, me tykätään niistä hirveästi, ne on tosi mukavia, sosiaalisia, sekä lampaat että naudat, uteliaita luonteeltaan ja halutaan tosiaan niin kuin kantaa niin kuin meidän korsi siihen kekoon, että nämä alkuperäisrodut säilyy. Tää tapahtuu paljon ja täällä on niin kuin varsinkin kesäaikaan, kun tällä alueella tulee paljon mökkiläisiä, ulkopaikkakuntalaisia, niin tänne niin kuin, täällä on niin kuin sitä kuluttajakunta kasvaa niin kuin kesän ajaksi aika paljon isommaksi kuin mitä sitten niin kuin muuten talvella on. Mutta täällä on niin kuin reko, nämä piirit toimii hyvin ja niissä käy paljon porukkaa, sitten on kaikenlaisia kesätoreja ympäriinsä ja sitten on semmosia, jonkun verran tämmösiä pieniä lähiruokakauppoja, puoteja ja myös aika paljon lähiravintolat käyttää kyllä niin kuin näitä paikallisia raaka-aineita heidän ruuissaan, niin mun mielestä täällä on aika hyvä silleen, niin kuin tahtotila ja niin kuin mielenkiinto lähiruokaa kohtaan niin
No me ollaan mukana niissä slow food -markkinoilla kyllä silloin, kun niitä järjestetään. Et ne on kyllä yksi niinku oikein vuoden kohokohta, voi sanoa. Et ne on kyllä tosi, se on tosi iso tapahtuma ja tosi merkittävä kyllä varmasti monelle myyjälle. Et se on kyllä meidänkin vuosittain niinku isoin myyntitapahtuma, kunhan se vaan päästään järjestämään tietenkin. Et viime vuonna se jäi välistä koronan takia, ikävä kyllä. Kyllä mä sanoisin, että se kiinnostus kasvaa, on kasvanut ja kasvaa edelleen. Et kyllä mullakin silleen voi sanoa tasaisin väliä, jolloin soi puhelin ja ihmiset kysyy just siitä, että voiko tulla tilalle suoraan ostamaan tuotteita ja näin. Että kyllä ihmiset ilmeisesti aika paljon niin kuin hakee sitä tietoa varmasti ihan niin kuin netistä ja sitten niin kuin sattuu löytämään sieltä näitä tiloja, ketkä myy suoraan omia tuotteita ja ottaa sitten yhteyttä. Meillä on jonkun verran tilamyyntiä kyllä, mutta että meillä ei ole mitään semmoista varsinaista puotia, joka olisi auki tiettynä aikana. Että aina sitten erikseen voi soittaa ja sovitaan joku aika, mikä sitten sopii, niin saa tulla käymään kyllä. Mitä täältä löytyy? No täältä tietenkin iso ja suurin nähtävyys on toi Raseborgin linna ilman muuta. Se on kyllä ihan mieletön paikka ja välillä sitä miettii itsekin, kun saa niinku tehdä sitä omaa arkityötä siinä niin kuin ihan linnan kupeessa tai noiden linnan raunioiden kupeessa, kun meillä on pari laidunta siinä ihan linnan vieressä ja sitten myös peltoja, joita viljellään, joista saadaan sitten talveksi rehua eläimille, niin se on aika hurjaa, että siinä vieressä nököttää tommonen vanha linna, niin onhan se niin kuin aika ainutlaatusta. Et se on kyllä siis, kannattaa käydä. Ehdottomasti. Siellä on opastettuja kierroksia ja löytyy ravintolaa ja kahvilaa siitä vierestä. Ja sitten aika ajoin myös meidän lampaat, jota voi käydä sitten moikkaamassa siinä samalla. Niin se on kyllä yksi tosi hieno paikka ja käymisen arvoinen kohde kyllä ilman muuta. Ja tietenkin onhan Snappertunassa sitten, voi käydä katsomassa kirkkoakin, vanha puukirkko, se on tosi hieno. Ja sieltä löytyy rakkauspolku myös sieltä linnan alueelta, missä voi käydä kävelyllä. Ja sitten tietenkin kannattaa tutustua. Täällä on näitä pieniä kyliä tai tämmöisiä, missä sitten kesälauantaisin saattaa olla jotain pientä tapahtumaa. Esin täällä Sanneensuddissa, missä on kesäkauppa ja kahvila, niin lauantaisin on kesätori. Niin. Siellä kannattaa käydä pyörähtämässä joku kerta, niin vähän siellä voi vähän nähdä sitten, että mitä täällä niin kuin lähialueella tapahtuu ja mitä myydään. Ja niin kuin siellä nyt on, se on hirveän pieni tori, mutta siellä on niin kuin semmoinen kourallinen lähialueen tuottajia myymässä omia tuotteitaan, niin se on ihan semmoinen sympaattinen, kiva vierailupaikka sekin. No tässä paikassa viehättää. No se tietenkin tässä on nyt niin, tämähän on mun kotipaikka, missä mä oon suurimman osan mun elämästä asunut, niin tietenkin täällä on tosi iso tunnearvo mulle. Mutta että luontohan on niinku sitten toinen tosi tärkeä ihan jo itsessään. Että haluun kyllä ehdottomasti asua maaseudulla. Ja se, että saa tehdä näinkin luonnonläheistä työtä maanviljelijänä ja eläinten parissa, niin sehän on niinku tosi hieno juttu ja siinä pystyy niinku tavallaan, vaikka tässä on paljon työtä ja todella paljon sitoutumista ja pitkiä päiviä ja muuta, mutta tässä pystyy sit samalla kuitenkin niinku työn lomassa tavallaan niinku hetkittäin tajuaa, että tässä niinku saa nähdä ja kokea aika paljon semmoista, mitä ei sitten monet ihmiset niinku ehkä koskaan, tai sitten, että heidän pitää erikseen ottaa joku kesäloma, että he pääsee jonnekin tiettyyn paikkaan. Esimerkiksi, että just kun meillä on lampaita paljon tuolla saaristossa laiduntamassa, niin me liikutaan tietenkin kesäisin paljon veneellä silloin, kun tarvii käydä lampaita katsomassa. Ja näin, että sehän on niin kuin toisille vapaa-ajan vietto ja itselle se on työtä, mutta että siinä niin kuin hetkittäin tulee niitä tilanteita, kun tajuaa, että kyllä tämä niin kuin on aika ainutlaatuista ja pitää osata nauttia myös niistä hetkistä ja niin kuin nauttia luonnosta. Ja vaikka tuossa just itse asiassa viikonloppuna käytiin lauantaina taas nimenomaan veneellä liikkeellä, käytiin tuolla Inkoon puolella Elisaaressa, kun siellä oli
lampaat päässyt väärälle puolelle aitaa, niin ilta myöhään, kun tultiin vähän ennen puolta yötä takas, niin kun sieltä horisontista nousee semmoinen niin kuin oranssi kuu, niin onhan se niin kuin, huikeeta. Et vaikka voisi kuvitella, että tässä ei ole niin kuin mitään järkeä täällä niin kuin yön läpi painetaan, mutta sitten taas, että sä niin kuin kotona, sä et koskaan, jos sä istut kotona sisällä, niin sä et koskaan näe sitä oranssia kuuta siellä meren yläpuolella. Niin. Tää on kyllä mun paikka tässä tällä planeetalla, että kyllä täällä mä haluan olla.